Eli tämä suru-uutinen järjestettiin toisista asiasta. Viime vaihtojakso ei voi onnistua yhden tosi tärkeän asian jutun takia. Niin. Siinä oli vaihdettavana nämä 3, jotka kohta näkyvät. Eli noiden vaihto ei onnistu erästä syystä. Niin. Ensimmäiseksi, jos tunnet sen nimisen, joka tämä on tehnyt, eli sen lukekaa sen nimi, niin sitten voitte kyllä vaihtaa, mutta tuntemattomat anteeksi siitä, että ette voi vaihtaa. Jos tuntisitte minut olisitte ja tietäisitte siis missä asun, niin voisitte kyllä vaihtaa. Anteeksi.